Moi kaikki! Ja nyt mä näytän mun hepat. No niin. Tässä on Kapu. Tallin isoin heppa, ketä tykkää porkkanasta paljon. Ja hän on aika rauhallinen, kun ratsastetaan. Ja hän ei koskaan ole semmonen no, sitten puritetaan. Se ei koskaan semmonen. Se ei koskaan purita. Et hän on kiltti. Ja sitten seuraavaksi otetaan Uljas. Uljas on tää. Ja tää on myös tosi kiltti ja tää on Tallin kisahevonen. Et tää on yleensä aika kiltti ja tää ei tee mitään kiusaa. Joo, ja sit otetaan mun Tallin hausken Felix. Felix pudottaa aina yhden ukkelin eli Erkan. Koska Felix on aina semmoinen, en mä tykkää susta, heippa. Ja sit se heittää sen alla johonkin. Mut joo, tässä on Felix. Ja sitten Felixin tytär, siis lapsi, eli Fanny. Fanny on todella nätti, kun sillä on tommosia sydänjuttuja, mutta silloin kun Felix sanoo, että tee jotain, niin sitten Fanny tekee. Mutta ei se koskaan tee. Ei se halua tehdä. Mutta silti se tekee. Ja sitten sen paras kaveri Muru. Ja sit Fanny pakottaa Murun. Ja Muru suostuu. Muru on Tallin kiltein. Se on aika kiva. Ja joo, ne on parhaat kaverit. Ja sitten hei, otetaan Sanna. Tämän nimi on Sanna, mutta sen lempinimi on Nalle. Niin. Ja sitten tässä on Mirri. Hän on aika pieni. Ja joo. Sitten otetaan mun tosi hieno Freija. Hän on tämmöiset letit täällä hännässä ja sitten kavioissa. Sellainen hieno letti. Ja sitten tällä voi laittaa nimiehdotuksia, koska tällä ei ole nimi, vai siis nimeä. Tällä voi panna jo nimiehdotuksia. Ja mä en tykkää näistä suorajalkaisista, mutta ihan sama. Tää on aika kiva. Ja ei mitään rumia nimiä. Sitten tässä on Ledia. Mä oon vähän maalannut tohon, mutta sit videoilla, kun mä teen niitä, niin toi ei näy, kun mä poistan ton. Se on ihan muuten ihan nätti. Ja sitten tulee Nikita. Nikita on tämmönen musta, kellä on tommonen hieno harja ja näin. Joo. Sitten hänen kaverinsa Lady. Hän on tosi myös kiltti ja hieno. Ja sitten tässä on Diana. Diana on todella hieno heppa ja Dianan omistaja on nyt, vaikka ei se näyttänyt, mä näytän. Tässä on Dianan omistaja Elsa. Vai ei tällä ole nimeä? Tai onko? En mä muista. Joku ainakin oli Elsa. Mä muista. Joo, ei mulla ole Elsaa. Eli tää ei ole Elsa. Eli pankaa nimiehdotuksia. Ja joo. Ja myös tälle nimiehdotuksia. Täällä ei ole nimeä. Mä en ymmärrä miksei mulla ole nimeä. Mikä tän nimi oli? Tää oli Rusetti. Tää on niin hieno. Ja joo, tääkin on kiltti. Ja sitten tämmönen hieno hevonen. Tämmönen unicorn. Tää ei tuu mun videoille. Joo. Ja tääkin on kiltti, jos sen lasketaan. Ja tässä on unelmat. Eli Black Beauty. Unelmatuli. Ja tässä on yhden ukkelin oma heppa. Black. Se on ihan tavallinen heppa. Joo, ja siinä sitten. No, laittakaa tälle nimenehdotuksiin. Tää on poika. Ja Krista, mä maalin sen mustaksi.
Koska se ei ollut oikein Kristo. Mun mielestä. No mustana se on aina hieno. Mulla on vähemmän näitä mustia. Joo. Mut joo, tässä on Kristo. Ei näy ihan kunnolla, pannaanpa valoa vähän enemmän. Tässä on Kristo tämmönen. Sitten tässä on Ellin suosikkiheppa. Ei rampakuu ketään. Mä en oikein muista. Se, ketä muistaa Ellin suosikkiheppan niiden laittakaa kommenttiin. Mä yritän sillä aikaa vielä muistella. Nipsu! Tää oli Nipsu! Niinku tää on Nipsu. Joo, nyt tuli. Ja tässä on Amadeus. Niin hieno. Ja sitten vielä varsat pannaan eteen muistiin. Ja ne unicorn leisit ei tuu sinne tallialueelle. Pidoina. Tässä on Sypyläinen Laura. Sitten Unicorn Rainbow on sen nimi. Tämä on tyttö. Ja tämä on lapsi. Tää on Black Beauty. Tää on tuli. Unelma tuli. On tämä. Sitten porkkana. Tämä nimi on porkkana. Ei vitsi. Mikä tää nimi on? Laittakaa kommenttiin viestiä. Salama. On näin sepä. Joo. Lady. Eikö? Täplä. Tuo oli Ninni. Ei. Tuo oli Aurinko. Vesi. Nimi. Oikeesti. Sofia. On mulla tämä. Tällä ei ole nimiä. Laittakaa niinku nimiä ehdotuksiin. Ja sitten tässä on Teemu. Ja tää on se Anni. Teemu, Anni. Tässä on Anni. No mistä on tän tallin? Erika. Tässä on se Felix. Felix pudottaa aina Erikan niinku. Eli Erika. Näin. Tässä on Jemina ja Elina. Elina on siskoin. Koska ne on samannäköisiä. Kyllä punaiset housut. Sininen takki. Sininen housu. Punainen takki. Jos punainen takki olisi tällä ja siniset housut, sit nää olisi samanlaisia. Sitten Jorma ja Mimmi. Onkos? Nyt on kaikki niinku esitelty. Hei, mä vielä. Muuttuu vielä. Eli mä oon nyt keksinyt tälle nimen. Tää voi olla se Elsa. Nyt joo. Kertokaa kommenteissa, niinku, että ketä tämä on. Mikä tän nimeksi voi tulla? No, mikä tän nimeksi voi tulla? Ja tää on Milla. Ja mun suosikki. Arvatkaa. Ella alkaa sitten. Elli. Tämä on pikkuinen iltsku. Elli. Mut nyt mun video on päättynyt ja moikka!